Näistä oli Syreeninkuojan joulukalenteri, luku 20 ja 21. Puhuu, me ollaan jälleen yhdessä kaikki. Mutta hei, nyt meidän vaan pitää etsiä Jemppuna ja Päivipeikko. Muuten me ei voida lähteä tästä paikasta yhtään minnekään. Niin, ja tietenkin joulupukki täytyy pelastaa. Niin, äiti, sitä paitsi sen takia me tänne tultiinkin. Juuri niin, tyttöseni. Mutta joo, ketkä lähtee mun mukaan etsimään Jemppunaa ja Päivipeikkoa? Mä äiti voin tulla. Okei, onks joku muu? Haluaks joku muu? Ei! Okei, mä otan sit hänet vielä mukaan. Että hän on sit meidän niinku semmonen, vois sanoa, apuvarsa. Joko? Joo. Ja siis me sit tullaan tässä, jos meitä ei siis näy niin kuin 3 tunnin aikana, meidät on siepattu, mutta joo, nyt me lähdetään matkaan, niin varautukaa, moi moi! Moikka ja turvallista matkaa! Kiitos! Katso, pupu! Voi ei meidän pitää auttaa, se on ihan jäässä! Niinpä, se on vielä pentu! Atsu! Ai niin, mä oon pupuille allerginen. Voi ei, äiti. Mä voin ottaa vaikka varsan selkään sen, niin sun ei ole pakko niinku kantaa sitä. Niin, mut ei se auta. No, otan nyt sitten. Mut hetkonen. Tää on vähän outoa. Ai mitä, mikä? No se, että täällä on pupu ilman mitään sen esim. Emää. Voiko pupun emistä? Tai pupu... No, aivan sama. No, pupun, niin kuin äiti ja isä sanoi emäksi, ehkä. No, tyttö, etkö ole käynyt ympään tunneilla? Joo, joo, oon äiti. No niin, hyvä sitten. No niin, tulee. Joo. He eivät tiedä, mikä oikeasti olen. Varautukaa, seuraava jakso on aika jännittävä.